Tahdon 48 tunnin ensitreffit. En sen pidempiä, koska sitten on pakko päästä kakalle. Viestittelimme yhtä aikaa WhatsAppissa ja Instagramissa. Se oli läheisriippuvaiselle ihmiselle tunnetason tuplapenetraatio. Mutta itsesääli on niitä asioita elämässä, joita kukaan muu ei voi tehdä puolestasi. Keep showing up! Amsterdam. Kaikkialla tuoksuu se, mihin ei tohdi kajota. Ettei mene höpöksi. Olen altis riippuvuuksille. Yöllä jahtaan Nutella-kreppiä kuin huoraa, koska en kestä tyhjyyttä sisälläni. Jos Maaret Kallio olisi täällä kanssani, hän katsoisi minua lempeästi, mutta lujasti. Photoshopin sinisillä silmillään ja lausuisi: sinä riität. Ja minä tuijottaisin häntä suu täynnä tahmea lättyä. Kaiuttimessa haikea konduktööri huokaisi: nimeni on Heikki. Ja koska huuleni koskettivat jo lasin reunaa, se herätti minussa säälin sekaista hilpeyttä. Kuvittelin sanovani: Heikki, en haluaisi olla vaivaksi, mutta ehkä sinunkin pitäisi jättää kaikki tuttu. Karataanko yhdessä, Heikki? Ei haittaa, vaikka olet kaljuuntumassa. Mahdan olla minäkin. Vähintäänkin henkisesti. Päälaki pilkottaa. Muita huoletti sananvapaus, minua tammikuun vuokra. Muut olivat käyneet yliopiston, minä pohjalla. Rehellisestä puheenvuorosta kiitettiin. Vuonna 2000 olin 13 ja päätin: jälkipolvien on tiedettävä totuus. Siksi päiväkirjassa yhtäkkinen merkintä: mä oon homo. K18 kamaa. Come on. Miten toimia moraalisesti, jos vaihtoehtojen joukossa on oraaliseksi? Minä olen Sonja Huhtaniska. Seuratkaa Insta.